Pääkaupunkiseudun koulujen turvallisuustilanne heikkenee valitettavan nopeaa vauhtia. Helsingin Sanomat uutisoi juuri otsikolla "Oppilaat pahoinpitelevät opettajia yhä useammin Espoossa", että fyysisen väkivallan ilmoituksia, mitä opettajat on tehneet, niin niiden määrä on kasvanut jyrkästi viime vuosina. Vuonna 2021 opettajat teki 1500 ilmoitusta fyysisen väkivallan tilanteista, mihin ne oli törmännyt. Ja vuonna 2024 näitä ilmoituksia oli jo 1900, eli nousua on hyvin paljon. Helsingin Sanomat kirjoittaa tästä asiasta sitten, että vuonna 2024 ilmoituksia tuli 1900, tämän jälkeen raportointitapaa muutettiin, eivätkä viime vuoden tilastot ole enää julkisia. Eli opettajien kohtaama väkivaltatapausten määrä, se on noussut viime vuosien aikana todella paljon, mutta virkamiehet ei enää anna näitä lukuja julki, viitaten siihen, että tilastointitapaa on muutettu. No tämä kuulostaa hieman hämärältä. No näitä lukuja ei anneta julki, mutta itse asiassa nämä on saatavilla, sillä Länsi-Uudenmaan aluevaltuuston kokouksessa tuossa keväällä yksi opettajataustainen demarivaltuutettu esitteli myös tuoreampia lukuja näistä siellä valtuuston kokouksen yhteydessä. Ja tänä lukuvuonna 2025-2026 niin väkivaltatapauksia on rekisteröity jo 2500. Eli nousua edelliseen lukuvuoteen nähden on kolmannes. Joten me ollaan aika hämärässä tilanteessa, että väkivaltatapausten määrä nousee todella nopeata vauhtia, mutta ne samalla sitten pimitetään, että niitä ei enää haluta antaa julkisuuteen. Ja tämäkin kyseisen vuoden luvut, nämä on näköjään vähän vahingossa tullut julki, kun yksi opettajataustainen valtuutettu on tuonut ne esiin. Joten meidän täytyy ymmärtää, että tämä tilanne heikkenee todella nopeata vauhtia, ja tilannetta ei paranna yhtään se, että virkamiehet lähtee pimittämään näitä lukuja. Luvut pitäisi olla avoimesti esillä, jotta päättäjät voi reagoida niihin ja tehdä päätöksiä, jotka saa koulut paremmalle tolalle.